Joo, mä oon tosiaan Tuomisen Suvi Humakista. Nyt on siellä 2 vuotta vetänyt pelikasvatusopintoja, ollut niistä vastuussa siitä lähtien, kun Humakissa aloitin työt. Ja nyt kerron vähän siitä, että miten taas meillä on näitä pelikasvatuksen opintoja kehitetty. Tosiaan jo ennen kuin itse aloitin Humakissa, niin siellä oli päätetty, että tehdään 2 5 opintopisteen laajuista opintojaksoa, jotka on tähän asti ollut nimeltänsä pelikasvatus nuorisotyössä 1 ja 2. Nämä opintojaksot on ollut alusta asti kokonaan verkossa ja molemmissa on ollut 3 reaaliaikaista webinaaria per opintojakso. Humakhan on verkostomainen ammattikorkeakoulu. Meillä on kampukset 4 paikkakunnalla Suomessa, tai pääkaupunkiseudulla, Turussa, Jyväskylässä ja Kuopiossa. Ja osittain siitä syystä haluttiin alusta lähtien tehdä nämä verkkoon, koska meillä on yhteisöpedagogiopiskelijoita kaikilla kampuksilla ja haluttiin tarjota tämä mahdollisuus kaikille meidän kampuksille. Lisäksi meillä on ollut avoimen ammattikorkeakoulun kautta valittavissa myös jo työelämässä oleville nuorisotyöntekijöille tai muille pelikasvatuksesta kiinnostuneille. Tähän mennessä toi 1. opintojakso on toteutettu 2 kertaa. Eka toteutus oli kevätlukukaudella 2022 ja nyt keväällä 2. kerran. Ja nyt itse asiassa parhaillaan on menossa 3. toteutus. Ja tämä 3. toteutus on nyt ensimmäinen niin kuin itsenäinen verkkokurssi. Meillä oli viime viikolla 1 webinaari, mutta sitten kesän ajan opiskelijat saa itsenäisesti sitä sitten opiskella, eli ekaa kertaa nyt tämmöinen itsenäisempi versio. Tuo pelikasvatus 2 on tehty nyt kertaalleen viime syksynä, ja kaikilla näillä toteutuksilla on tähän mennessä ollut noin 30 opiskelijaa. Nyt kesäkurssilla on yli 50 opiskelijaa, koska se on ollut tarjolla myös Campus Onlinein kautta, eli kaikkien ammattikorkeakoulujen opiskelijoiden valittavissa. Ensi lukuvuodelle opintojakson nimet ja sisällöt muuttuu ihan vähän, eli toi 1 ja 2 opintojaksojen nimien perässä on ollut ehkä vähän myös hämäävää, koska ei ole ollut koskaan tarkoitus, että noita olisi tarkoitus suorittaa järjestyksessä ensin 1 ja sitten 2, vaan ne voi suorittaa ihan kummassa järjestyksessä vaan. Ja myöskään noi nimet ei ole ehkä sit ihan riittävästi kertonut siitä sisällöstä, että mitä siellä on, joten ensi lukuvuodesta alkaen toi vanha 1 on ihan vaan pelikasvatus nuorisotyössä ja sitten toi vanha 2 tulee olemaan nuorisotyöllisen pelitoiminnan kehittäminen ja se fokus myös sillä opintojaksolla tulee olemaan enemmän siellä suunnitelmallisuudessa, kehittämisessä, sen tyyppisissä asioissa. Opintojaksojen kehittämiselle ilmeni Humakissa vahva tarve nuorisotyön kentältä. Vuonna 2019 meidän yliopettaja Merja Kylmäkoski oli silloin puuhakkaana ja verkostoissa, nuorisotyön verkostoissa mukana ja siinä silloin alkoi näitä opintojaksoja puuhata ja silloin jo oli hyvin vahva yhteistyö työelämäkumppaneiden ja tutkijoiden kanssa, eli näitä opintojaksoja oli alkuvaiheessa hyvin vahvasti suunnittelemassa Meriläisen Mikko, Freemanin Usva ja sitten myös nuorisotyön käytännön osaajia Hyvinkäältä Mika Joensuu ja sitten Helsingin kaupungilta Sonja Ahtinen ja Riikka Lehtinen, jotka silloin olivat Nontoxic-hankkeessa ja sitten Härkösen Stella, joka myös teki YAMK-opinnäytetyön liittyen näiden opintojaksojen kehittämiseen. Eli tässä oli todella hyvä pohja tehty ja Stellan oppari oli just silloin valmistunut, kun itse aloitin Humakissa ja pääsin tähän niin kuin valmiiseen sapluunaan mukaan kehittämään näitä sitten vielä edelleen. Nontoxic-hankkeen myötä tuotettiin videoita opintojaksolle, jotka on ollut todella pidettyjä. Opiskelijat on niitä kehunut ja semmoista eksklusiivista materiaalia tälle meidän opintojaksolle. Sitten kun mä aloitin, niin nappasin mukaan vanhan kollegani Verkestä. Pasi Tuominen oli mukana sitten silloin keväällä 2022 kehittämässä erityisesti noita pelikasvatus nuorisotyössä 1-sisältöjä, eli sinne lisäiltiin sitten vielä erityisesti Verken materiaaleja ja nuorisotyön näkökulmaa sitä kautta. Molemmilla näillä opintojaksoilla on punaisena lankana yhdenvertaisuus pelitoiminnassa, ja se tulee erityisesti tuolta Stellan
Stellan opinnäytetyöstä, jossa on paljon hyviä pointteja siihen liittyen. Tässä on ihan vain esimerkki, kuvakaappaus niiltä videoilta, jotka mainitsin. Siinä esimerkiksi Mikko Meriläinen määrittelee tätä pelikasvatusta ja sivistystä. Ja tietysti koko tämä opintojakso kokonaisuus myös pohjautuu. Ja kuten tuossa edeltävässä puheenvuorossakin Matti ja Katja toi ilmi, niin tavallaan se pelisivistys ja semmoinen niin kuin ehkä se pelikasvattajan asenne myös siihen, että itse ei tarvitse osata kaikkea, ei tarvitse olla niin kuin aktiivipelaaja, pitää jonkin verran ymmärtää, jotta pystyy ja ymmärtää sen niin kuin potentiaali, mikä kasvatuksellinen potentiaali, mikä peleissä on, mikä pelikulttuureissa on, että sen verran pitää ymmärtää. Mutta tavallaan ehkä myös semmoinen niin kuin synninpäästö siihen, että oikeastaanhan kukaan ei koskaan voi ihan kaikkea hallita liittyen pelikasvatukseen. Ja tässä Mikon sitaatissa se tulee kyllä hyvin ilmi. Eli digitaalinen pelaaminen kehittyy ja muuttuu jatkuvasti ja pelisivistys voidaankin nähdä jatkuvana prosessina. Eli niin kuin se myös ehkä näillä opintojaksoilla, mitä me koitetaan saada opiskelijoille, niin on se niin kuin kiinnostus, innostus pelaamista, pelitoimintaa, pelikulttuureita kohtaan, jotta he voisivat näiden opintojaksojen jälkeen omatoimisesti kehittää sitten osaamistaan myös sen jälkeen. Eli tarkoitus ei ole, että näiden kahden opintojakson jälkeen olisi niin kuin täysin oppinut pelikasvatuksesta tai niin kuin näin, vaan koska se kehittyy, niin täytyy pitää itsensä hereillä myös sitten jatkossa. No, työelämäyhteistyö ei jäänyt näillä opintojaksoilla vaan siihen, että tuossa alkuvaiheessa olisi kehitetty näitä yhteistyössä, vaan myös näillä ihan opintojaksoilla on paljon käytännön työelämäyhteistyötä. Tässä on pari screenshottia ylimmäisessä kuvassa. Tuossa vaiheessa Tommi esittelee ikärajoja viime syksyn opintojaksolla. Ja alemmassa kuvassa lappalaisen Jenni Hyvinkään nuorisopalveluista kertoo, miten heillä on toteutettu. Tästä osaroolipuolesta oli kysymys. Eli meillä on ollut paljon asiantuntijavieraita puhumassa useista eri organisaatioista. Eli koen itseni tämmöisenä niin kuin fasilitaattorin roolissa. Itse en niin kuin, tiedä kaikkea pelikasvatuksesta, enkä niin kuin, et enemmän tarjoilen opiskelijoille kiinnostavia näkökulmia linkkien ja puheenvuorojen muodosta erilaisia näkökulmia pelikasvatukseen. Sitten viime syksyn pelikasvatus nuorisotyössä 2 opintojaksolla oli vähän laajempi yhteistyö Suomen roolipeliseuran kanssa, eli kaikille opiskelijoille järjestettiin verkon kautta roolipelidemosessiot, eli pääsi kokeilemaan vähän roolipelaamista sitä kautta. Ja sitten, no itse on vielä aika tuore humakis, mutta mitä olen ymmärtänyt kokeneimmilta kollegoilta, niin se on aika poikkeuksellistakin, että meille on tullut aika paljon yhteistyötarjouksia liittyen pelikasvatukseen. Puhujaehdotuksia on tullut paljon, puhujat ehdottaa joko itseänsä tai sitten tulee opiskelijoiltakin ehdotuksia, että olisipa kiva kuulla tästä ja tästä puhujasta, mikä on ihan huikein hienoa. Tosi ihanaa, että niitä tulee niitä ehdotuksia ja yhteistyötarjouksia. Että nyt ollaan jo siinä tilanteessa, että pitää jo vähän myös sanoa, että ei mahdu. Meillä on vaan ne kolme webinaaria per opintojakso ja niillä on alkaa olla jo aika täyttäkin. Mutta ehdottomasti saa laittaa lisääkin yhteistyötarjouksia tulemaan. Katsotaan, mitä voidaan keksiä yhdessä. Varmasti jotain keksitään. Meillä on täällä opintojaksolla käytössä käänteinen oppiminen, eli opiskelijat opiskelee tuolla verkkoympäristössä asioita etukäteen ja sitten webinaareissa syvennetään sitä opittua. Eli tässä on nyt näkyy ruudulla tämän kevään opintojaksolta pelikasvatus nuorisotyössä 1 vähän rakennetta ja samalla näette vähän sisältöjäkin otsikoiden muodossa. Eli opiskelijoilla on etukäteen kerrottu, että esimerkiksi ennen webinaaria 1 pitää olla perehtynyt tuon viikko 1 keskeiset käsitteet teemoihin ja tehnyt siihen liittyvä tehtävä, ja että sitä käsitellään sitten webinaarissa. Sitten samaan tyyliin sitten seuraavaan webinaariin mennessä pitää olla tehnyt tehtävät liittyen viikkoihin 2, 3 ja 4 ja niin edelleen. Ja tästä opiskelijat on tykännyt. Tästä on tullut tosi paljon hyvää palautetta. Tämä on suora palaute opintojakson palautteesta, eli opiskelija kokee, että on tykännyt siitä, miten aiheet ja tehtävät on jaettu selkeästi eri viikoille. Se tuki kykyäni suorittaa kurssitehtävät ja ajallaan ja olla perillä siitä, mitä missäkin webinaarissa puhutaan ja mitä sisältöjä milloinkin tulee olla otettuna haltuun. Webinaareissa tosiaan syvennetään osaamista. Meillä on aika pitkät webinaarit, 3 tuntia ollut tähän mennessä. Ja
1-2 noin 30 minuutin mittaista alustusta. Vierailijat puhujilta ei sen pidempiä, koska tosiaan pääpaino on ryhmätöillä, yhteisellä opiskelulla. Yhdessä webinaarissa viime syksynä oli 3 puhujaa ja siinä kohtaa kyllä totesin, että se oli liikaa. Siinä tuli liian kiire, jotta olisi jäänyt tuolle ryhmätehtäville aikaa. Ehkä minulta sitten taas niinku ohjaavana lehtorina sen, että mä oon perehdyttänyt aika hyvin vieraat etukäteen siihen, että mitä opiskelijoiden oletetaan osaavan webinaarin tullessa, mitä hän opiskellut tuolla Moodlessa etukäteen, jotta ne vierailijat sitten osaa kontekstoida sen puheenvuoronsa siihen. Tässä on muutamia esimerkkejä webinaarien ryhmätehtävistä, eli millaisia ne yhteisölliset tehtävät siellä sitten on. Näistä ehkä nostan esiin tämän ryhmätehtävän, joka liittyi pelillistämiseen. Meillä oli 2 alustusta liittyen pelillistämiseen, ja etukäteen opiskelijat oli perehtyneet Seppo-peliin tehtyyn materiaaliin liittyen pelillistämiseen, eli vähän tämmöinen metatason juttu myös, että pelillistämisaihe oli pelillistetty Seppoon, ja sitten sitä ei ollut pelillistetty sinne Seppoon ihan täysin ehkä oikealla tavalla, tai että siinä oli tiettyjä puutteita, ja ihan tarkoituksella, jotta opiskelijat sitten ryhmätehtävässä webinaarissa pystyivät reflektoimaan sitä, että tavallaan miten olisivat kehittäneet sitä Seppo-peliä. Joo, tässä toinenkin loistava palaute, mikä ollaan saatu, eli toinenkin opiskelija on tykännyt siitä, että on opiskeltu ensin itseä ja sitten syvennetty webinaareissa, ja tässä palautteessa kiitellään erityisesti niitä videoita, jotka on tehty nimenomaan näille opintojaksoille. Tästä käänteisen oppimisen mallista tietysti se ei ole mikään uusi juttu, tätä on toteutettu aikaisemminkin, ei mitään ehkä sinänsä uutta, mutta ehkä niin kuin, tai itse tässä suht tuoreena lehtorina olen huomannut sen, että aika paljon minun työstä minä teen ennen kuin se opintojakso alkaa, että sitten ikään kuin vaan painan play ja sitten mennään. Eli niin kuin vieraat on sovittu paljon etukäteen ja oppimistehtävät, oppimismuotoilu on tehty niin kuin hyvissä ajoin etukäteen ja niin kuin näin. Semmoisen olen tässä huomannut, että webinaareissa opiskelijat keskustelevat tosi vilkkaasti keskenään, siellä chatti käy myös kuumana webinaaripuheenvuorojen aikana, mutta sitten jostain syystä se keskustelu ei sitten ikään kuin kanna tuonne Moodlen puolelle sinne ei-reaaliaikaisiin keskusteluihin, että siinä on itselle kehittämisen kohde. No kuten tuossa Pokenkin esityksessä, niin meilläkin pelataan opintojaksoilla. Tässä on muutamia esimerkkejä siitä, mitä on käytetty. Ja sitten me ollaan myös kehitetty opintojaksoa opiskelijoilta saadun palautteen pohjalta, eli tuossa ykkösopintojaksossa ollaan tehty kokoavan tehtävänanto selkeämmäksi ja ehkä aiemmin se keskittyi niin kuin tulevaisuuteen, pelitoiminnan tulevaisuuteen nuorisotyössä, mutta nyt se keskittyykin enemmän siihen kulttuurisiin ilmiöihin ja niiden kasvatukselliseen hyödyntämiseen. Tämä oli asia, mikä opiskelijapalautteissa nousi ja todella viisas huomio opiskelijoilta. Ja sitten myös molempiin opintojaksoihin niin enemmän aikaa sille keskustelulle. Meillä jatkuu kehittämistyö tietysti Humakissa. Nämä opintojaksot on meidän uudessa OPSissa, eli tulee olemaan tarjolla hamaan tulevaisuuteen seuraavien 4 vuoden ajan ainakin. Ja meillä on käynnissä ja haussa tällä hetkellä useita hankkeita, jotka liittyy niin ikään pelitoimintaan, pelikasvatukseen, ja haaveessa on integroida tätä opetusta ja TKI-toimintaa entistä enemmän toisiinsa. Ja tosiaan yhteistyöehdotuksia otamme hyvin mielellään vastaan. Ja huomaan, että mä en osannut tehdä tästä semmoista rakentaa mainospuheenvuoroa, koska olisin voinut mainostaa enemmänkin, että syksyllä tosiaan avoimen AMKin kautta tulee taas tarjolle toi nuorisotyöllisen pelitoiminnan kehittäminen. Kiitokset.